selailukappaleita. Mulla tuli täysin joku viestua täällä. Yes, kiitos. Jee. Ja sitten me ollaan... Mä kuljen tää kyllä silleen. Wow. Ja toi mustekala. Eri ikäisiä on tällä hetkellä Kirjasomessa. Et viimeksi me puhuttiin viime vuonna lavalla siitä, että se on aika... No niin, nyt on messuilta kotiuduttu ja mä ajattelin, että tässä heti samalla videolla myös näyttää, että mitä kaikkea tuliaisia mä sieltä toin. Eli kaikki mun ostokset, mutta myös kaikki ilmaiset jutut ja kaikki muu, mitä mä sieltä nyt kotiutin. Ihan ekana mä haluan näyttää nämä mun omat kirjat, eli mä otin muutaman kirjan mukaan ihan vartavasten, että mä pyydän kirjailijalta signeerauksia. Ja ekana mulla oli tää Hattara-dilemma, ja siihen mä sain Ullalta ihanan omistuskirjoituksen. Ullalta sain myös kortin ja tarran, ja näytän ne sit vähän myöhemmin. Sitten mulla oli mukana totta kai Kahden veren tytär ja Mustan tulen laulu, ja näihin sain kumpaankin Saaralta omistuskirjoituksen. No sit mä tein vähän kirjaostoksia, ja mä nyt päätin, että nämä jääköön mun ainoiksi kirjamessujen kirjaostoiksi. Koska mä en tarvii siis enempää kirjoja. Enkä mä ois siis välttämättä tarvinnut näitäkään, mutta oli hyvät tarjoukset ja nämä kaikki on kyllä semmosia kirjoja, jotka mua kiinnostaa hirveästi. Ekana mä bongasin Kummeruksen pisteeltä tän Riley Thorne ja Murhanaapurissa, eli Lucy Scoren tämmösiä cozy crime-kirjoja. Ja sitten siinä oli myös tää Riley Thorne ja Luuranko kaapissa. Nää oli siellä kumpikin yksittäin 20, mutta nää oli semmosessa pöydässä, missä oli, että isot pokkarit, 2 kappaletta 30, niin nämä 2, näihin käytin 30 €. Sitten mun on siis myönnettävä, että mulla on ollut sivistyksessä jonkinnäköinen aukko, koska mä en ole ennen kuullut tämmöisestä kirjakaupasta kuin Rosebud, mutta sen pisteellä käytiin, ja sieltä löytyy Fall I Want. Mä en rehellisesti oo kuullut tästä kirjasta aikaisemmin, mutta tää oli jotenkin niin söpö, sit mä kattelin tätä ja muutenkin, ja sit Laura tuli sanomaan, että tää sopii Helmet-haasteessa siihen kohtaan, missä on mauste kuvauksessa tai kirjan nimessä, ja multa puuttuu se, enkä mä oo keksinyt siihen mitään. Koska tässä siis kuvauksessa mainitaan Pumpkin Spice Latte, niin Pumpkin Spice on mauste. Ja tällä oli hintaa tosiaan 17 €. Sitten me käytiin vielä suomalaisen pisteellä, ja sieltä löytyy tää The Woman, Kristin Hannahilta. 2 syytä, miksi tää päätyi mun kanssa kassalle. Yksi oli se, että tämä on siis meidän yhden lukupiirin kuukauden kirja. Ja okei, siellä siis valittiin Sodan sisaret, ja mä en jotenkin ole ikinä yhdistänyt Sodan sisaret, ja tää on sama asia. Mä oon ajatellut, että ne on 2 eri kirjaa. Ja toinen oli tietysti se, että mä olin ihanan Emman kanssa siellä suomalaisen pisteellä, ja jos kukaan tietää Emmaa, tietää, että Emma on kyllä iso Kristin Hanahin fani, ja Emma oli mulle sitten silleen, että sun on pakko ostaa toi, että toi on ihan superhyvä kirja, niin tää lähti mukaan, ja tälle oli hintaa 15 €. Sitten mulla oli 2 ei-kirjaostosta, josta ensimmäinen oli tämmönen Romantasia viuhka. Tämä ostin, koska siellä oli muutamalla muullakin kirjasomettajalla tämmöiset, ja nämä oli ensinnäkin tosi hienot, ja toisekseen nämä tuli kyllä käyttöön siellä, kun messuilla tuli yhtäkkiä aika kuuma, niin ajattelin ottaa tämän myös sitten lauantaina mukaan. Näitä oli täällä siellä erilaisia, mä otin tosiaan tämän Romantasian, siellä oli myös Botanical ja jotain muitakin. Ne oli eri värisiä, mutta mä tykkäsin hirveästi tästä. Täällä on tosiaan välissä tekstiä ja kuvia, tää on mun mielestä ihan hirmu hieno. Ja tälle tuli hintaa 16 €. Sitten ostos, mitä mä oon pitkään miettinyt ja pitkään niin kuin oikeasti varmaan kohta vuodenpäivät. Mä muistan, että ennen viime joulua näitä oli tyyliä myynnissä suomalaisella. Ja se on siis nämä popsocketit. Nämä on mun mielestä ihan hirmu arvokkaita. Tää on se versio, mikä on magneetilla kiinni, eli tämän saa niin kuin irti ja takaisin, ja sen takia mä just halusinkin tämän. Mutta näiden oikea hinta on siis niinku yli 30, ja tuolla oli nyt messotarjous, niin mä nyt sitten sorruin.
Maksohan tämä siis edelleenkin 28 €, eli mun mielestä ihan hirmu paljon rahaa Popsocketista, mutta mulla ei ollut Kindlessä, ja tää kyllä auttaa oikeasti ihan hirveästi niin kuin helpottaa Kindlellä lukemista, kun ei niin kuin tarvii kaksin käsin puristaa tätä Kindleä käsissä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, mä sain sieltä muutamia tämmöisiä ilmaisia juttuja mukaan, ja ekana tosiaan tää Ullan Hattaradilemmaan liittyvä kortti. Tää on mun mielestä ihan hirmu söpö. Ja sitten myös Ullalta tämmönen ihana, todella söpö tarra. Janeten kanssa vaihdettiin tarroja. Janetolta sain kirjamimmitarran. Ei. Et syö. Odot, ei, hei. Tää oli et syönyt mitään, joko? Ei mitään. Book and Snake Saaran tarran sain myös. Tää on aivan upea. Tää pinta tässä on kyllä ihan mielettömän kivan tuntunen. Hei! Ei, Taavi! Sitten kuten ehkä näitte, niin Taaville kans maistui Tiian, eli sivuja selätön tarra. Tää on siis myös ihan hirmu upea. Ja pakko sanoa, että tää maistui Taaville, mutta tää on silti siis, meni vähän ryppyyn, mutta tälle ei käynyt niinku muuten kuinkaan. Tää on tämmöistä ihan todella ihanaa kiiltävää matskua. Niin tää on myös niinku Taavi approved. Sitten tehtiin vaihtarit myös Outin kanssa. Outilta sain tämmöisen ihanan virkatun kirjanmerkin. Ja tää on ollut myös siis ihan Taavin lemppari. Hän nyt ihan todella kovasti haluaisi syödä tän. Mutta tää on siis ihan hirmu söpö. Mä oon ite joskus näitä myös virkkaillut, tämmösiä, mutta en olisi todellakaan jaksanut tehdä tämmöistä 50 kappaletta. Oikeesti isot propsit Outille tästä. Kirjasomen kohtaamispaikalla jossain kohtaa oli ilmestynyt tämmösiä kirjanmerkkejä sinne pöydille, vain nämä oli kaikki tämmösiä avaruusteemaisia. Mä otin sieltä tämmöisen matkan. Täällä takana lukee @paperimato, niin mä veikkaan, että nämä on sitten hänen tekemiään. Mutta nämä oli mun mielestä ihan sairaan hienoja. Siinä oli tosiaan mun kaikki tuliaiset messuilta torstaipäivältä. Mä nyt toivon tosiaan, että en ainakaan ostele kirjoja enempää, tai niin kuin en toivo. Mä pistän sen nyt itselleni säännöksi. Minä en osta messuilta enää yhtäkään kirjaa. Piste. Ja hei, mun on siis niin kun, jos ei tosta koosteesta vielä saanut mitään irti, niin mun on pakko sanoa, että mun mielestä oli jo toi torstaipäivä ihan sairaan upea. Mulla oli ihan sairaan kivoja kohtaamisia, koko messu oli mun mielestä siis niinku, väkeä oli kyllä paljon, mutta jos sä oot miettinyt messuille tulemista, niin oikeesti suosittelen koko sydämestäni. Mä en ikinä ennen ollut, ja toi oli siis loistava kokemus. Jos et tänä vuonna ollut, niin tuu ensi vuonna. Mutta kiitos, kun katsoit videon, varsinkin jos katsoit siis tänne asti. Tämä oli mun ensimmäinen YouTube-video, mua vähän jännittää, mun pitää vielä harjoitella tätä vaaka-asennossa kuvaamista. Niin katsotaan, miten tää sitten tästä etenee, tämä mun YouTubettamisera. Perjantai-päivän mä vietän kotona tämän hurmurin kanssa, mutta lauantaina mä oon taas messuilla, niin toivottavasti nähdään siellä. Kiitos, moi!